Graphic Concrete Limited manufactures and distributes the innovative product Graphic Concrete. Our products enable durable patterns and images to be produced on prefabricated concrete surfaces such as facades, walls, and pavement slabs. Olemme Espoossa Espoon Lahdessa Ulappatorin työmaalla. Yhteensä 250 asuntoa ja 170 autopaikkaa. Kohde on suomalaisittain melkoisen iso ja vaativa. Kun me lähdettiin suunnittelemaan tätä kohdetta, tuli semmoinen tunne, että nyt halutaan merkittävä kaupunkikuvallinen jälki. Mä halusin, että kaikki ne asiat, jotka meillä oli tiedossa, me voitaisiin nivoa jonkinlaiseksi kokonaistaideteokseksi. Ja tämä herätti ajatuksen graafisesta betonista ja siitä, että käytetään sitä sitten kokonaisvaltaisesti. Tämä vaihtoehto on ollut ehdottomasti näin suuressa kohteessa hyvinkin kustannustehokas. Ja työmaa on varmasti hyötynyt tästä hyvin paljon. Det er et anonymt bygg, og så får det en spesiell utforming når man kommer til det. Og det er jo ytterligere som virker på det, altså den grafiske design. Den skal tilpasses, og det er et signalbygg for Oslo Havn. Og da krever det en god del mer enn vanlig på de byggene vi har. Sånn sett så har det vært spennende å holde på med det. Når det går på arbeidsmiljøet, så tror jeg nok at alle som er knyttet til Oslo Havn liker det bygget her. Tämä kohde on Manskun Rasti Helsingissä.
Siinä on tällä hetkellä 2 toimistotaloa ja 2 toimistotaloa vielä tulee lisää. Ensimmäisessä vaiheessa on Skanskan pääkonttori. Mä löysin Tammenlehden kuvan, jonka päälle mä sitten piirsin kaupungin kartan. Se on Nollin karttana tunnettu 1700-luvun kartta Roomasta. Ne mallilaatat oli sen takia erinomaisen tarpeellisia, että niistähän niin kuin ensimmäisen kerran näkee sen, että minkälainen se valmis kuvio nyt sitten aikoo olla. Ja sitten koko se värisävyjen valinta ja kuvion koon viimeinen päättäminen sun muu, niin ne tapahtui kyllä siinä vaiheessa. Lopputulos oli ihan just sellainen kuin mitä sen piti ollakin. Eli me oltiin kyllähän kamalan tyytyväisiä siihen, se sekä värit että se kuvion toistuvuus, että kaikki miten se toimii eri mittakaavoissa sun muu, niin ilahdutti meitä kovasti. Mikä siinä yllätti oli se, että se toistui niin tarkasti. Eli se kuvio toistuu ihan just täsmälleen sellaisena kuin minkälaisen on piirtänyt. Parma aloitti graafisen betonin tuotannon 2000-luvun alussa. Ja vuonna 2012 me valetaan noin 17 000 neliötä graafista betonia. Kokemukset on ollut tosi positiivisia ja se soveltuu erittäin hyvin meidän seinäelementtituotantoon. Kyllä mä näkisin, että huomattavan paljon enemmän voitaisiin käyttää graafista betonia tällaisessa ympäristörakentamisen kohteessa. Tämä graafinen betoni, kun saadaan käyttää valmiita elementtejä, on todella hyvä juttu sekä tämän työmaanhallinnan että logistiikan kannalta. Mun mielestä se on hirveän kiinnostava tapa tehdä niin kuin jotain uutta ja ilman muuta varmasti käytetään jatkossakin.